Tervetuloa RF kanavalle. Minä olen Tuomas. Ja minä olen Henri. Tänään meillä on maistettavana Celler Pasana ulos Torresta 2017 Espanjan Kataloniasta Doc Priorat viini. Kyseessä on Vide Parage, tarhatilan viini, luomu, eli käsin poimittu, villi, hiivaa eikä inokastelua ja hyvin vähän käytetään sulfiitteja ja muita apulantaa. Kyllä. Luomu vuodesta 2017 Kyllä. muistaakseni, ja Kyllä. tämä on esimerkki, ensimmäinen virallinen luomutuote, eikö niin? Kyllä. Joo. Käymisprosessi, moderni, terästankeessa käytetty, eli villihiivaa käytetty siinä käymisprosessissa tietysti, mutta se tankki aiheuttaa sitä, että se rypälemehu pysyy mukavan viileänä, että sitä voi kontrolloida. Käymisprosessin jälkeen tietysti viinit siirretään ranskalaiseen tammiin. 8 kuukautta. 8 kuukautta. Ja rypälesekoitus tässä vuosikerralla on semmoinen kuin 55% Carignan ja 45% Garnacha. Niin, alkoholipitoisuus on aika voimakas 17, mutta nähdään nyt miltä se sitten Näin on. käytännössä Kyllä. vaikuttaa. Ja ulkoasu, mitä sanoisit? Se on Elikkä- hyvin syvä. Kyllä, syvä väri. purppuraa. Purppura, kyllä. Ja olisiko näin, että 7 vuotta ikääkin alkaa jo näkymään. Alkaa pikkuhiljaa kääntyy, mutta aika on vielä paljon. Aika on paljon. Joo. Suhteellisen kirkas, mutta syvä väri, kyllä. Joo, hieno. No niin. Sitten tämä viinin aromimaailma, eli kokeillaan minkälaisia aromia hyppää lasista. Ihan voimakas ainakin. Joo, hyvin selkeä aromihan tässä on. Joo. Kyllä. Ja sellaisia kypsiä. Vadelmaa, kyllä, ihan selkeästi. Lakritsia kenties ihan taustalla. Joo. Vähän hedelmäkarkkia. Joo, kyllä just meidän sanoa sellaista makeutta. Ja Onko mitään muuta taustalla? kyllä on tässä jotain kasvikunnan tuotetta, vegetaalisuutta. Koska tomaatin, Okei, lehteä, joo. vartta. Joo, tomaatin lehteä, kyllä, joo. Mitäs Mausteita. tammi? No tammi on silleen niin kuin mausteen kautta tulee läsnä. Joo. Että Eli se- ei peitä. Ei missään nimessä. Kompleksinen aromimaailma. Kyllä. No, sitten mitäs Maistetaan. maistat? Kokeillaan minkälainen viini tämä on. Joo, kyllä. Täytänä. Tämä on ihana käytelä. Kuiva. Kuiva. Punaviini, joo. Happorakennetta on, mutta ei On. on. Sama kuin tässä on paljon sitä hienoa tuoretta hedelmää ja marjaisuutta. Ne hapot ovat mukana siinä. Miellyttävä. Tanninit. Niin, tannin kyllä on. Sanoisin kuitenkin 7 vuotta on jo tehnyt tehtävänsä, että on aika Alkaa hyvin pöristyä. kyllä integroituneet Alkaa nätisti. pöristyä, Kyllä joo, oikein hieno. Mitäs tää 17% alkoholia? Ei oikeasti huomata sitä. Ja ei pystyisi arvaamaan ikinä. Kun tässä on niin paljon hedelmää, tässä on niin paljon happoja ja tässä on sopivasti tanniinia. Se alkoholipitoisuus, vaikka se on 17, ei häiritse vaikka. Joo, itse asiassa vähän niin kuin menee niin kuin puhetta valemakeuden puolelle. että jännä juttu. Niin. mutta Lisää sitä pientä makeuden tuntoa. Kyllä. No minkälaisia elementtejä muita? Itse ainakin löytää tietenkin punaisia marjoja, No se karpalo ja puolukka, joo, kyllä. Mausteisuus on koko aika mukana, kyllä. Ja kaikki muut elementit, tammi ja vihreät. Anista ehkä tässä tulee. No niin, joo, lisämausteina, joo, Joo. kyllä. Pitkä jälkimaku oikeasti kestää, että tämä on Hienosti varmasti muuttuu suussa. koko aika, kyllä. No, Tyylikäs viini. kyllä. Mitä mieltä me ollaan tästä viinistä Tuomas? No erittäin hyvä. Tämä edustaa hienosti aluetta, paikallista käsityötä ja rypälelajiketta. On hieno. Joo, kyllä. Ja Rypälesekoitus on mielenkiintoinen, kun tässä on sitä Carignania, joka on vähän vaikeampi ja vaativampi rypälelaike Euroopassa. Ja jotkut vanhat tuottajat on saanut säilytettyä ne Carignan pensaat ja köynnökset, ja se näkyy ja maistuu tässä, että se on hieno, ainutlaatuinen paikallinen kokemus kyllä. joo, sanoisin, että sopii nautittavaksi nyt. Joo, Mutta keräilijälle 10-20 vuotta kellarissa, niin ei mikään ongelma. Varmasti olisi hieno kokemus maistaa tätä vaikka 20-30. Hinta alkossa noin 30 tällä hetkellä ja saatavuus on hyvin rajoitettu, että Joo. riippuen vuodesta pieniä määriä tehdään, voisi sanoa, että joitain tuhansia pulloja keskimäärin. niin, aika vähän kyllä. Kyllä. Mutta hieno tuote. Mihin tilanteeseen laittaisit? No, tämä on Tarjolle? laadukas viini, konsentroitunut, mutta tasapainoinen. Onhan se ravintolaviini.
mutta ei ruokaviini kotona. Eli pataruoka, lammasruoka, poro, riista kenties. Eli linnusta on fasaani. Voimakkain, joo, täyteläisiä sellaisia kyllä. Punaviini ja portviinikastikkeella tietysti voisi olla hieno. Ja sitten se tomaatti, hapokas tomaattikastikepohja siinä myöskin voisi olla hyvä. Kyllä. Kyllä, nälkä tulee Näin. maistellessa. No niin, kiitos kun katsoitte videon ja lisätietoja löytyy meidän verkkosivuilta ja tutustukaa toki samalla muuhun valikoimamme. Ja laittakaa kanava tilaukseen ja ilmoitukset päälle, niin pysytte ajan tasalla meidän tulevista videoista. Kiitos! Kiitos paljon.